Moi, me ollaan Ylä Vire ja me soitetaan teille tänään muutama kappale. Tää kappale on Kukaan yksin ei oo. YK3! Kukaan yksin ei oo. Elämässä eteenpäin ilman autoa. Turha on ohittaa. Samassa maalissa me anyways ollaan. Mä en oo sä ja sä et oo mä. Mut yhdessä toki ollaan enemmän. Arvet on koruja. Yhdellä on yksi ja toisella on monta. Sokkeloratoja. Ei kukaan kalasta ilman matoja. Samat naamat on baarissa. Kuuman pissen vaikka mä ei jaksa. Simo Kuusisto bassos. Lämpimästi tervetuloa tähän Lab-ammattikorkeakoulun historian 3. tutkintojuhlaan. Haluan välittää teille valmistuville ja läheisillenne lämpimät onnittelut näiden juhlapuheiden ja tervehdysten myötä ja toivottaa teille menestyksekästä tulevaisuutta. Juhlan aluksi kuulitte lahtelaisen Ylä Vireen kepeitä säveliä ja sointuja. You are warmly welcome to this third graduation ceremony of Lab University of Applied Sciences. In spite of these circumstances, we would like to pass on to you all graduating today and to your loved ones the warmest congratulations via these ceremonial speeches and wish you the best success in your future. Pidemmittä puheitta, without further ado, we'd like to welcome our president Turo Kilpeläinen. Please, Turo, ole hyvä. Arvoisat valmistuvat opiskelijat ja muu juhlayleisö. Olette lämpimästi tervetulleita Lab-ammattikorkeakoulun kevään 2021 tutkintojuhlaan. Juhla on teidän, arvon valmistuvat opiskelijat, vuoden ja ehkä yksi koko tähänastisen elämänne merkittävimmistä kohokohdista. Juhla on vahva ja arvostettu perinne, johon maailmantilanne on kaiken muun ohella vaikuttanut. Onneksi pystymme osoittamaan kunnioituksemme ja kiitoksemme teitä kaikkia kohtaan edes näin virtuaalisesti. Tänään teitä juhlan keskipisteitä on yli 300 valmistunutta. 25 toimintavuoden aikana Lab-ammattikorkeakoulusta ja sen edeltäjistä on valmistunut kirkkaasti yli 20 000 työntekijää alueidemme työ- ja elinkeinoelämän tarpeisiin. Kaikkinensa ammattikorkeakouluista on 25 vuoden aikana valmistunut jo yli 500 000 opiskelijaa. Omasta puolestani haluan lämpimästi onnitella teitä kaikkia. Olette juhlapäivänne ansainneet. Dear international students and graduates, you are warmly welcome to the graduation ceremony of Lab University of Applied Sciences. The journey of being a university student, which you, by the way, will remember the rest of your life, is about to end.
at least for now. However, we know that new adventures are waiting for you just around the corner. And you will notice that being a highly educated professional requires learning every single day. Thereby, don't be surprised if we will meet again in the near future. But let's stick to the present. I truly appreciate the work you have done so far to earn a higher education degree. I humbly hope that we as Lab have been able to provide you the competencies you will need on your way to reach your own star in the sky. Believe me when I say somewhere there is a star with your name tag waiting for you. Even though I wouldn't like to remind us in the middle of celebration about the coronavirus, it's worth understanding the other side of the global pandemic also. Being a highly educated professional means that you are able to see the world differently. As we know, there is always a way out. It is a question, can you see and benefit from it? It is a question, can you apply the know-how you already have? For me, the answer is clear. Yes, you can. I hope you hold us and Finland in your heart, whatever you do, wherever you go. Trust in yourself. I'm extremely proud of you and your achievement. Congratulations. Arvoisat valmistuvat opiskelijat, olen ylpeä siitä, että olemme täällä tänään. Syy erityiseen ylpeyteen johtuu siitä, että olette saaneet opintonne loppuun varsin poikkeuksellisessa tilanteessa. Korkeakouluopinnot ovat vaativa paketti suorittaa normaalinakin aikana. Osana yhteiskunnallista pandemiaa olette todella joutuneet pistämään itsenne likoon. Tutkintotodistus on osoitus valinnoistanne, jotka johtavat teitä kaikkia kohti parempaa huomista. Tiedän, että tekemiänne ratkaisuja tulee arvostamaan myös tulevat työnantajanne, koska priorisoinnista, periksi antamattomuudesta ja istumalihaksista on hyvin monesti korkeasti koulutetun työelämässä nimenomaan kyse. Tutkintojuhlassa on hyvä katsoa myös vähän taaksepäin. Muistatteko, kun astuitte kampukselle ensimmäisen kerran? Osasitteko silloin ajatella tätä nimenomaista ajankohtaa? Minulle nimenomaan tutkintojuhlat ovat muotoutuneet suurimmaksi työstä saatavaksi tarkoitukseksi. On hienoa nähdä, miten paljon korkeakoulutus oikeasti muuttaa ihmistä. On hienoa nähdä, miten ylpeitä ympärillänne olevat ihmiset teistä ovat. On hienoa tietää, että niin olette tekin. Syytä nimittäin on. Tutkintotodistus kädessä kannattaa rauhoittua hetkeksi ja miettiä, mitä on tullut niin sanotusti tehtyä. Samalla kannattaa miettiä, että mitä ihmettä sitä isona haluaakaan tehdä. Parhaimmillaan teitä odottaa lähes 50 vuoden työura, johon varmasti sisältyy monenlaista. Oman itsenne kannalta voin mitä lämpimimmin kannustaa teitä vahvistamaan oman itsenne tuntemusta ja uskaltautua luottamaan tuohon hienoon ja ainutlaatuiseen yksilöön. Omasta elämästä vastuun kantaminen on mielestäni parhaimmillaan sitä, ettei missään tilanteessa anna itselle aihetta syyttää toisia omasta tulevaisuudesta. Omasta itsestä huolehtiminen ei ole itsekästä. Nyt teillä, arvon valmistuvat opiskelijat, on edessä asiantuntijan työ, mutta myös asiantuntijan rooli yhteiskunnassa. Rooliin liittyy hiljainen odotusarvo, johon kuuluu itsensä haastamisen lisäksi ympärillä olevan yhteiskunnan haastaminen. Tämä on arvokas ja ainutlaatuinen mahdollisuus, johon tiedän teidän kaikkien tarttuvan, kukin tavallaan.
Dear graduated students, once again, my sincere congratulations to you all. You have a backpack full of tools to make your dreams come true. In the middle of total overarching societal change, we all know that the ones that are the most adaptable to change will most likely reach their own star in the sky. The world is open for you. Good luck with your career. Good luck with your life. Armoiset valmistuvat opiskelijat, ammattikorkeakoulututkinto avaa teille ovia maailmaan, joka ihan oikeasti on mahdollisuuksia täynnä. Unelmoikaa rohkeasti ja eläkää unelmaanne. Toivon, että teette tästä eteenkin päin arjen pieniä ja suuria valintoja tiedostaen, että oman elämän vastuunkantaja löytyy peiliin katsomaan. Tiedän, että huominen pitää sisällään erinomaisen määrän mahdollisuuksia. Tiedän, että huominen on parempi kuin tänään. Uskokaa itseenne. Ikimuistoista juhlapäivää ja upeaa tulevaisuutta teille kaikille. Onneksi olkoon. Kiitos Turo puheestasi valmistuville. Seuraavaksi kuulemme alueelliset tervehdykset sekä Etelä-Karjalasta että Päijät-Hämeestä ja tietysti oman opiskelijakuntamme tervehdyksen teille valmistuville. Next, you will hear some local greetings from South Karelia and Päijät-Häme region also. And, of course, we haven't forgotten your student union, KOE. Eli ensin toivottaisin tervetulleeksi Imatran apulaiskaupunginjohtaja Kaisa Heinon, ja hän on myös Läpin hallituksen jäsen, jonka jälkeen Lahden teollisuusseura ry:n toiminnanjohtaja Valtteri Simola tuo tervehdyksensä, ja sen jälkeen päästämme lavalle KOE-opiskelijakunnan Arttu Suokkaan. Kaisa, lämpimästi tervetuloa. Arvoisat LAB-ammattikorkeakoulusta valmistuvat opiskelijat, dear international graduates of the LAB University of Applied Sciences. My name is Kaisa Heino. I'm the deputy mayor of the city of Imatra, city next to Lappeenranta, here in South Karelia region. I am honored to have this opportunity to bring you, the new graduates, our warmest greetings from the home region of Lappeenranta campus of LAB University. Minä olen siis Kaisa Heino, Imatran kaupungin apulaiskaupunginjohtaja. Minulla on ilo olla toivottamassa teille, hyvät valmistumassa olevat opiskelijat, LAB-ammattikorkeakoulun Lappeenrannan kampuksen alueen eli Etelä-Karjalan tervehdyksen. Ihan alkuun haluan toivottaa teille kaikille lämpimät onnittelut valmistumisenne johdosta. Olette jokainen ansainneet tämän upean juhlapäivän. Tänään on aika onnitella ja kiittää itseään kaikesta siitä työstä, jota olette sinnikkäästi toteuttaneet opiskelujenne edistämiseksi ja tämän joskus ehkä kaukaiselta haaveeltakin tuntuneen maaliviivan saavuttamiseksi. I would like to begin my greetings with congratulating all of you for the graduation and the hard work you have just finished. You have well deserved a perfect celebration day for achieving this one kind of a finishing line that has probably at times during your long studies felt being a dream that lays somewhere in a very hazy future. Today, we are unfortunately forced to have this celebration without gathering together physically. Yet, as we have learned during the past 1.5 years, there are many virtual ways of gathering together today. Thanks for the advanced technology that we are blessed to have helping us in our daily lives. And as we see today, it's enabling us to have a big celebration gathering together at this time as we are forced to avoid any large-scale get-togethers in person. As well, as we all know very well, it is not that many years ago that all of the virtual events that are possible today
would have been very hard or even impossible. Even if the pandemic had hit the world of this scale, let's say 8 years ago, we couldn't have had this because of the lack of the technological innovations we are enjoying today. Innovations, they make a large-scale difference in the world today, and even more tomorrow. And you, dear graduates of the Lab University, are a very essential part of the innovations and maintenance of the society and the environment we are all living today and tomorrow. Your skills, contribution, and expertise are and will be very much needed. Tällä hetkellä näkisin mielelläni teidät kaikki hyvät valmistuvat opiskelijat, läheisenne ja LAB-ammattikorkeakoulun henkilökunta edessäni nyt, kun saan pitää tätä tervehdyspuhetta. Kuten tiedämme ja olemme oppineet näiden 1,5 vuoden aikana, vaikka pandemiatilanne pakottaa meidät pidättäytymään suurista kokoontumisista, voimme onneksemme nykyteknologian turvin järjestää varsin upeita juhlatilaisuuksia myös tietoliikenneyhteyksien ja uusien teknologisten kokoontumisalustojen ansiosta. Kuten hyvin ymmärrämme, nämä teknologiset innovaatiot, jotka mahdollistavat meille nykymallin mukaiset virtuaalikokoontumiset, kuten tänään tässä juhlassa, eivät olisi olleet ainakaan näin laajalti ja helposti mahdollisia eikä käytettävissämme, mikäli tämän luokan pandemia olisi iskenyt vaikka 8 vuotta aikaisemmin. Innovaatiot, ne tekevät suuren luokan muutoksia tämän päivän maailmassa ja aivan varmasti vielä enemmän huomisen maailmassa. LAB-ammattikorkeakoulu kouluttaa kovan luokan ammattilaisia ylläpitämään ja rakentamaan meille yhteiskuntaa, jossa on hyvä elää ja onnistua. Se luo ja kannustaa luomaan innovaatioita, jolla rakennamme yhteistä tulevaisuuttamme. Te, hyvät valmistuvat opiskelijat, olette keskeisessä roolissa siinä, millaisessa maailmassa me saamme elää ja asua huomenna ja tulevina vuosikymmeninä niin Suomessa kuin maailmalla. Teidän osaamistanne, panostanne ja ammattitaitoanne tarvitaan. Koska tällä kertaa pääsen välittämään teille terveiseni nimenomaan täältä Etelä-Karjalasta, nostan tässä kohtaa esille muutaman alueellisen näkökulman, joita pidämme Imatran ja koko Etelä-Karjalan näkökulmasta tärkeinä asioina suhteessa LAB-ammattikorkeakouluyhteisöön sekä erityisesti siellä opiskeleviin ja sieltä valmistuviin osaajiin. Ammattikorkeakouluopetus on tärkeä osa koulutustarjontaa, jota alueellamme on. Imatralla ammattikorkeakouluopetusta on annettu myös fyysisesti nimenomaan täällä kaupungissa vuoteen 2019 saakka, muun muassa hotelli- ja matkailun sekä kuvataiteiden aloilla. Vaikka opetuksen sijaintipaikka on nyttemmin siirtynyt muualle ja sen lisäksi vuoden 2020 alusta lukien ammattikorkeakoulu on toiminut yhtenä kokonaisuutena Lappeenrannan ja Lahden seutujen LAB-ammattikorkeakouluna. Olen tyytyväinen siitä, että koulutustarjonta alueellamme ja yhteistyöalueemme yritysten kanssa jatkuu aina tulevaisuudessakin tiiviinä. LAB-ammattikorkeakoulun syntyminen yhteisenä oppilaitoksena Lappeenrannan ja Lahden alueelle on luonut myös konkreettisen alustan, jossa 2 eri maakunnan, Etelä-Karjalan ja Päijät-Hämeen erilaiset toiminnot kohtaavat ja synnyttävät parhaimmillaan uutta hyvää molemmille alueille. Etelä-Karjalassa ja Imatralla olemme Suomen suurimman järven Saimaan rannalla ja upeiden matkailunähtävyyksien äärellä. Imatra on itse asiassa Suomen matkailun syntysija. Imatrankosken kuohut ovat olleet jo 1700-luvulta lukien kansainvälisten vieraiden turistikohde, erityisesti Venäjän ylhäämistö on silloin hyvin paljon matkustanut ihailemaan Imatrankosken kuohuja. Näissä maisemissa Imatralla
on myös Suomen ensimmäinen luonnonsuojelualue, Kruununpuisto, joka sijaitsee siis aivan Imatran keskustassa, Imatran kosken ja Suomen kauneimmaksi rakennukseksi useana vuotena valitun Imatran valtion hotellin ympärillä. Tällä hetkellä olemme voimakkaasti kehittyvä matkailualue osana laajempaa Järvi-Suomen matkailukehitystä. Joten meillä riittää kasvupotentiaalia nimenomaan matkailun ja matkailun ohjaustoimintojen työpaikkojen saralla. Etelä-Karjalassa on lisäksi merkittävä metsätalouskeskittymä ja muuta perinteistä teollisuutta, joka elää nykypäivänä voimakasta murrosta nimenomaan kestävän kehityksen ja ympäristöarvojen tavoitteiden saavuttamiseksi. Alueellamme on runsaasti uusia, usein LUT-yliopistopohjaisia kiertotalouden ja innovaatiotoimintaan pohjautuvia yrityksiä sekä luonnollisesti ikärakenteeltaan ikääntyvänä maakuntana kasvavaa tarvetta sote-alan asiantuntijoille. In Imatra and South Karelia region, we are not only one of the most attractive and strongly evolving touristic attraction areas in Finland, with the Lakeland and, for example, Imatra Rapids here in the Imatra city. Natural environments, but we have also very strong variety of traditional and innovation-based industries in our area. I am sure our region can offer a lot of very interesting job opportunities in your professions as well, not to mention the beautiful and peaceful living environment we have to offer. Nyt kun olette saamassa tutkintotodistukset käsinne ja lähdette ottamaan askelia kohti tulevaisuuden uraanne, toivon, että löydätte tien, joka vastaa unelmianne ja toiveitanne. Omalta osaltani uskon, että myös Etelä-Karjala pystyy tarjoamaan teille mielekkäitä työmahdollisuuksia ja että saisimme näin nyt ja tulevaisuudessa osaavaa työvoimaa kehittämään maakuntamme kohti uutta tulevaisuutta. Olen varma, että Etelä-Karjalassa on potentiaalia ja kasvualustaa hienoille tarinoille, joita toivon mahdollisimman monien teistä olevan rakentamassa, riippumatta siitä, oletteko suorittaneet opintonne täällä Etelä-Karjalassa Lappeenrannassa vai siellä Päijät-Hämeessä Lahden seudulla. I wish you all will find a start for your career after graduation that will fulfill the desires and dreams you might have for your future. Once more, I want to warmly congratulate you all for your graduation and wish you all the best of luck and happiness in your lives. Today is your day to celebrate and enjoy. Thank you. Hyvät LAB-ammattikorkeakoulun tutkinnon suorittaneet. Koulutuksessa ja elinkeinoelämässä tapahtunut muutos näkyy myös teissä valmistuneissa. 20 vuotta sitten valmistuneista suurin osa oli alle 25-vuotiaita, joille työkokemusta oli karttunut melko vähän. Teidän ikäjakauma, työ sekä elämänkokemuksenne on paljon laajempi, kuten myös kulttuurillinen ja kansainvälinen kokemuksenne, näin ainakin uskon. LAB-ammattikorkeakoulu on mielestäni lyhyen olemassaolonsa aikana vastannut paljon aikaisempaa paremmin elinkeinoelämän toiveisiin. Minusta on luonnollista, että yritysten ja korkeakoulujen tulee rakentaa sellainen keskusteluyhteys, jonka tuloksena koulutus oikeasti vastaa yritysten tarpeisiin niin sisällöllisesti kuin nimikkeiden osalta. Lahdessa on viimeisen vuoden aikana keskusteluun noussut panostukset sähkö- ja automaatiotekniikkaan. Osa tarpeesta liittyy teknologiateollisuuden osaajapulaan, osa kasvussa oleviin toimialoihin, kuten sähköiseen ja autonomiseen liikenteeseen sekä logistiikkaan. LUT-yliopistossa osaamista jo löytyykin, toivottavasti jatkossa saamme sitä lisättyä myös LABiin. Kurssikokonaisuuksia on jo ymmärtääkseni olemassa, mutta tavoitteena on uusi oma koulutusohjelma. Lahtelainen elinkeinoelämä pitää edelleen tärkeänä LABin muotoiluopetusta. Koemme sen tuoman merkittävää kilpailuetua globaaleilla markkinoilla toimiville yrityksille, erityisesti teknologia- ja tekstiilialoilla.
Yliopiston ja korkeakoulun yhteiset tuotekehityshankkeet ovat sellaista, mikä on Lappeenrannassa ollut toimiva yhtälö jo pitkään. Lahdessa vielä opettelemme tämän yhteistyön mahdollisuuksia. Itselläni on lämpimät muistot rakennustuotepuolen tuotekehityshankkeesta vajaan 10 vuoden takaa, jossa kehitettiin puukiveä vaihtoehdoksi betonisille pihakiville Lappeenrannassa. Tämä hanke avasi ainakin omia ajatuksiani, kuinka käytännönläheisiä ja yritykselle arvoa tuottavia projekteja voidaan toteuttaa yliopiston ja korkeakoulun yhteistyönä. Työympäristö ja työn tekeminen ovat jatkuvassa muutoksessa. Myös koulutusorganisaatioiden tulee sopeutua muutokseen ja varmistaa osaamisensa. Tämä vaatii opettajakunnalta jatkuvaa uteliaisuutta ja muutoksen seuraamista myös työn ulkopuolella sekä totuttujen käytäntöjen kyseenalaistamista. Opetustoiminnan vaativuus kasvaa ja monipuolistuu. Tämän päivän oppilaita autetaan oppimaan eri tavalla kuin vaikkapa milleniaaleja. Ei mikään helppo yhtälö. Pandemia on myllertänyt työmarkkinoita ja vaikuttaa siihen jatkossakin. Koulutetuille ja aktiivisille työnhakijoille uskon kuitenkin löytyvän töitä oikeastaan aina. Useilla aloilla on työvoimapulaa erityisesti koulutetuista osaajista. Koulutuksen lisäksi asenne ratkaisee aina. Mikäli et heti löydä koulutustasi vastaavaa työtä, ota vastaan jokin muu työ. Siitä on hyötyä enemmän kuin uskotkaan. Kysyin noin 50-siltä ystäviltäni vinkkejä, mitä teille valmistuneille tulisi sanoa. Vastaajajoukossa oli poliiseja, palomies, upseereja, useampia insinöörejä, ulosottomies, yrittäjiä, tradenomi, kauppatieteilijöitä ja luovan alan yrittäjä. Vastauksista muodostui helposti seuraava 3 kohdan yhteenveto. Nykymaailmassa ei tarvitse tietää, mitä aikoo tehdä isona. Riittää, että tietää, mitä aikoo yrittää seuraavaksi. Uudet ovet aukeaa sitä mukaan, kun edellisistä on uskaltanut kulkea. Oikeaa reittiä ei voi suunnitella, eikä varsinkaan toteutuvaa. Lisäksi kannattaa välttää huumeita ja varsinkin pikavippejä. Onnittelen lämpimästi teitä kaikkia tutkinnon suorittamisesta. Se, että olette läpäisseet tutkinnon, on paljon tärkeämpää kuin se, millä arvosanalla sen olette tehneet. Olkaa ylpeitä itsestänne. Onnittelut. Olette te kyllä kovia tyyppejä. Sen mä haluan teille tässä heti ekaksi sanoa. Mun nimi on Arttu Suorosa ja mä oon 3. vuoden liiketalouden opiskelija täältä Lahdesta ja tämän vuoden sitten toimin myös opiskelijakuntakoeen puheenjohtajana. Kun mun mailiin kilahti pyyntö tuoda meidän opiskelijakunnan terveiset tänne teidän tutkintojuhlaan, niin oli ihan törkeän otettu. Myös senkin takia, että mä pyrin itse ensi vuoden puolella olemaan kuuntelijana tässä samankaltaisessa tilaisuudessa enkä puhujana. Ja myös senkin takia, kun tämä vuosi on ollut monelle erittäin haastava. Ja sitten toisille myös vuorostaa mahdollisuuksia täynnä. Monien harkkapaikka peruuntui ja ne suunnitelmat, joiden mukaan piti valmistua, meni ihan täysin uusiksi. Toisille tämä taas loi sen opinnäytetyöaiheen, harkkapaikan ja ne mahdollisuudet opiskella töiden ohessa ja sitä töitä ylipäätänsä. Se, mitä mä tässä teille, eli just sulle, koetan sanoa, on se, että sä oot tehnyt ihan järkyttävän määrän duunia, osoittanut joustavuutta ja ison määrän resilienssiä, kun sä oot sen viimeisen kurssin, harkan ja opinnäytetyön vienyt maaliin asti. Samalla sä toimit myös mulle ja monille muille opiskelijoille näinä aikoina esimerkkinä siitä, että vaikka kuinka vaikeaa voi olla, tai vaikka kuinka paljon ympärillä oleva maailma muuttuu, se, joka haluaa oppia,
oppii. Myös täysin uudella opiskelutavalla, uudessa opiskeluympäristössä ja vaikka töitten ohella. Nyt mä en toivota teille onnea ja menestystä ja tsemppejä, vaan mä haluan, että sä katot peiliin. Koska siellä sä näet kaveri, joka ei millään onnella saa asioita aikaiseksi, vaan tekemällä. Sä näet kaveri, joka ei tuudittaudu siihen klassiseen tekosyyhyn. No en mä oikein koskaan ollut hirveän hyvä tässä aiheessa, vaan nimenomaan näkee ne paikat kehittää itteensä ja omaa toimintaansa. Sä näet kaveri, joka katsoo tämän päivän menestyksekkäät johtajia ja henkilöitä, jotka on vastuullisia. Ja sä näet myös itse siinä ja toteat, että mä voin olla niin kuin noin ja tehdä vielä paremmin nämä asiat. Mä uskon, että näiden papereiden myötä, mitkä te saatte, Lab on mahdollistanut teille ne tarvittavat työkalut onnen sijaan, onnen tilalle, menestykseen. Ja mä uskon, että te olette ansainnut kaikki mahdolliset tsempitkin ja onnet tulevaa. Mutta samalla mä oon varma, että ette sitä tarvii, koska tulevaisuus on teidän omissa käsissä. Ja teidän käsillä tulee ihan pirun hyvää jälkeen. Kiitos. Ootte mahtavia. Congratulations. Kiitos Kaisa, Valtteri ja Arttu rohkaisevista sanoistanne teille valmistuville. Nyt normaalisti tässä kohtaa juhlaa olisi se teille valmistuville jännittävin kohta, eli todistusten noutaminen täältä lavalta. Tänään te valmistuvat saatte nuo todistukset postitse tai noutamalla ne kampukselta. Normally, next step of the ceremony would be the most exciting for you guys, getting the diplomas from the stage up here. But this year you will receive them via mail or getting it from the campus. Luomme siis katseet nyt tänne kampuksille ja valmistuvien nimet tutkinnoittain niiden osalta, jotka ovat lupan nimiensä julkaisemiseen antaneet, lähtevät pyörimään kampusvideoiden ohessa. So let's take a glance at the campuses for one time more in Lahti and in Lappeenranta. And the name of the graduates that have given the permission to publish their names will run on the screen. Ole hyvä.
Melkoinen joukkio siis teitä tänään valmistuu molemmilta kampuksiltamme, eli lämpimästi onnea teille kaikille. Nyt kutsuisinkin teidän valmistuvien edustajan kuvataiteilijaksi juuri valmistuneen Titta Kohosen tuomaan teille kaikille valmistuneen opiskelijan tervehdyksen. Titta, ole hyvä. Hyvä yleisö. Mietin pitkään, kuinka aloittaisin tämän puheen, joten päätin aloittaa puhumalla säästä. Mieleeni nimittäin muistuvat edelleen pääsykokeessa olleet hurjat tuulenpuuskat, jotka heittelivät maalauspapereita sinne tänne. Siitä on nyt 4 vuotta aikaa. Hain silloin kuvataiteen opintoihin Imatralle. Oli hirmuinen pääsykoejännitys ja kaikki vaikuttivat itseäni paremmilta. Muistan nähneeni muiden hakijoiden pääsykoeteoksia ja ihailleeni heidän luovuuttaan. Tarkasti valikoiduista ihmisistä sitten koostui vuosikurssimme Kuva 17. Vuosikurssimme opintoja ja arkea ovat värittäneet monet muutokset. Ammattikorkeakoulu muutti Imatralta Lappeenrantaan pienestä yhteisöstä suureen kampuselämään. Muutos herätti joissakin vastustusta ja joissakin taas kiinnostusta. Opintotarjonta laajeni ja halutessaan pääsi tutustumaan muiden alojen opiskelijoihin ja henkilökuntaan. Taideopiskelijat alkoivat pitämään pieniä näyttelyitä LUTin isolla kampuksella ja saamaan omaa ääntään kuuluviin. Opinto-ohjelmammekin muuttui opintojemme aikana. Mielestäni muutos oli hyvä ja antoi opiskelijoille enemmän vapauksia valita, mistä koulutus muodostuu. Jokainen opiskelija on omanlaisensa yksilö, eikä sama muotti sovi meille kaikille. Suuria muutoksen tuulia toi myös vallitseva maailmantilanne ja koronavirus, jolla oli kiistatta vaikutuksia opiskelijayhteisöön. Kontaktit jäivät monella hyvin minimiin, eikä opiskelijatovereita tullut tavattua samalla tapaa. Muutos arkisissa olosuhteissa oli monelle suuri, kun opintoja suoritettiin luokkatilojen sijaan pienellä opiskelija-asunnon keittiön pöydällä tai jopa sängyn pohjalta. Muutoksista huolimatta korkeakoulussamme vallitsee hyvä tekemisen meininki, rohkeus ja innovatiivisuus. Osaava henkilökunta on aina ollut läsnä tarvittaessa ja on aina ollut mukava ohimennen hymyillä ja moikata. LAB-ammattikorkeakoulussa Lappeenrannassa kuvataiteen yksikkö on saanut myös osallistua teknisen korkeakoulun kanssa yhteisiin projekteihin. Uskon, että kuvataiteilijat tekevät tulevaisuudessa yhä enemmän yhteistyötä muiden alojen kanssa. Itse olen muun muassa nyt opiskelun ohella tehnyt töitä pelifirmassa pelitaiteen parissa. Mutta tänään haluan tosiaan kovasti onnitella opiskelijatovereitani ja kaikkia valmistuneita suuresta urakasta sekä halusta oppia ja kehittyä. Haluan kiittää siitä, että olen saanut kulkea kanssanne tätä matkaa ja oppia tuntemaan teitä. Lämmin kiitos loistaville lehtoreille ja koulutuspäällikölle opetuksesta, palautteesta ja opiskelijoiden tukemisesta. Kiitos pajamestareille sekä muulle henkilökunnalle, jolta on aina saanut apua. Kiitos etenkin perheelle, kumppanille sekä sukulaisille opiskeluaikaisesta tuesta. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Kiitos ja paljon onnea vielä valmistuville. Titta, kiitos sanoistasi ja toivottavasti ne kuvastivat myös monen muun teidän valmistuvan mietteitä tästä matkasta kohti tutkintoa. Nyt onkin aika päättää tämä LAB-ammattikorkeakoulun kevään 2021 tutkintojuhla seuraaviin Howard Thurmanin sanoihin. So, I will end this graduation ceremony with words from Howard Thurman. Älä kysy itseltäsi, mitä maailma tarvitsee. Kysy itseltäsi, mikä saa sinut eläväksi. Lähde sitten tekemään sitä. Maailma tarvitsee ihmisiä, jotka ovat alkaneet elää. So, do not ask yourself what the world needs. Ask yourself what makes you alive. Then go and do it. World needs people who have begun to live. Nyt hyvät kuulijat siellä kotona, ruutujen ääressä ja täällä kampuksilla. Haluan onnitella teitä kaikkia valmistuvia nostamalla maljan teidän kunniaksen. Ja kiitän ensisijaisesti tietysti teitä kaikkia valmistuvia, mutta myös kaikkia tämän juhlan toteutuksessa mukana olleita. Eli täältä maljojen muodossa toivotamme teille
kaikille valmistuville onnea, menestystä ja iloa tähän päivään. Juhlikaa sitä. Kiitos. Kiitos. Eli lämpimät onnittelut teille kaikille. Chin chin. Ja nyt ylävire siivittäköön meidät juhlatunnelmaan. Moi moi! Ylävire haluaa onnitella kaikkia, Joo, onnea paljon. jotka on valmistunut. Nauttikaa kesästä ja ottakaa easy. Jay. Onnellinen on, että herätä saama aamulla. Katu oman sänkyyn, toista se on tuolla kadulla. Joten sano se mulle heti, onko sulla pedatuna sun oma peti jo? Onko puhtaat jauhot pussissa, vai oletko tuskissas? Miksi valitaan, kun ei tarpeeksi saa? Tietty ymmärrän, et harmittaa, kun ei saa suun täydeltä makia. Elämälle kiitos, kiitos elämälle. Elämälle kiitos, kiitos elämälle. Ruisleipää aamulla ja smoothien nasun. Sen jälkeen katsoo, mitä tapahtuu maailmalla. Uutisia, pahoja aikeita, toisilla on vaikeeta. Joten vaihdetaanpa vaihdetta. Kolmosta silmää, neliveto päälle. Jaksa alamäet ja mäkien päälle. Näänne, kääntäkää päätänne. Laskekaa hetkeksi mobiilisäätimeen. Antakaa kiitosta, heitä yläviitosta. Kiinnostuu ja kiinnostaa. Huonovointisuus, pois se susta ja musta. Elämälle kiitos, kiitos elämälle. Elämälle kiitos, kiitos elämälle. Maailma sano kiitos, on jäänyt vähälle käytölle. Se pitäis jokaisella laittaa taustakuvaksi puhelimen näytölle. Ihmisen pitäis elää pää pystys ja unohtaa ennakkoluulot. Eikä suolata vihapuheella jonkun aamupuurot. Älä ketään läpsyttöni hauku tai lyö. Sen sijaan lounaksi sydänkarkkeja maahan täydeltä syön. Syö viikunaa ja marjaa ja morota naapurin tarjaa. Kysy miten sulla mimmi menee, kuinka elämä etenee. Elämälle kiitos, kiitos elämälle. Elämälle kiitos, kiitos elämälle.
kiitos elämälle. Elämälle kiitos, kiitos elämälle. Oh, yeah. Elämälle kiitos, kiitos elämälle. Elämälle kiitos, kiitos elämälle. Ylävire Kiitos. kiittää. Kiitos. Onnea valmistuneille.